Jos sulla olisi täydellinen luottamus sun aisteihin, vaistoihin ja intuitioon, missä sanoisit auringon olevan tällä videolla? Sanoisitko, että aurinko on kaukana avaruudessa, vai sanoisitko, että aurinko on lähempänä? Jos aurinko on lähempänä, niin missä sanoisit auringon olevan? Virallistiedon, tieteen ja faktantarkistajien mukaan tämä valonlähde tässä ei ole oikea aurinko, vaan kyseessä on optinen harha. Oikea aurinko ei voi koskaan olla fyysisesti pilven etupuolella, koska se on avaruudessa 150 miljoonan kilometrin päässä. Jos pilvi näkyy auringon takapuolella, on kyse optisesta harhasta, jossa aurinko paistaa pilven läpi ja näkyy sen etupuolella, koska silmä tai kamera ei havaitse pilveä riittävällä kontrastilla. Lisäksi ilmiön voivat vaikuttaa myös valon hajonta ja kameran valotus. Miksi mä päätin aloittaa just tällä videolla, on toi paksu ja niin totaalinen pilvimassa tossa auringon takapuolella. Eikö ookin ihmeellistä, miten aurinko paistaa avaruudesta asti ton pilvimassan läpi ja näkyy täydellisesti sen etupuolella, mutta ei kuitenkaan paista enää näiden etumaisten pilvien läpi. Näyttää tosiaan siltä, että aurinko olisi tällä videolla pilvien seassa tai välissä. Mutta samalla tiedän, että se ei ole mahdollista. Mitä mieltä itse olet? Se ei ole niin olennaista, mitä mieltä mä oon, vaan se, mitä sun omat aistit, vaistot ja intuitio sulle kertoo. Älä usko mitään, mitä mä sanon tai näytän, vaan usko itseäsi. Jos aurinko on paikallinen ja noin lähellä, miten on mahdollista, että esimerkiksi Suomessa ja Espanjassa on samaan aikaan auringonpaistetta? Voisiko tämä olla mahdollista, jos aurinko kiertää jokaisen katselijan ympärillä? Aurinkokeskisessä eli heliosentrisessä maailmankuvassa maapallo ja muut planeetat kiertävät auringon ympäri ja aurinko on aurinkokunnan keskipiste. Virallishistorian mukaan heliosentrismi korvasi aiemman maakeskisen eli geosentrisen maailmankuvan, jossa ajateltiin auringon ja muiden taivaankappaleiden kiertävän maapallon ympäri. Maailmankuulussa Azimuthal-equidistant-pohjaisessa yksinapaisessa litteän maan mallissa aurinko ja kuu kiertävät horisontaalisesti pohjoisnavan ympäri noin 5000 kilometrin korkeudessa.
Näiden kaikkien edellä mainittujen teorioiden haasteena on, että ne poikkeavat siitä, mitä voimme itse havainnoida, kun katsomme taivaalle. Tiesitkö, että todellisuudestamme on olemassa myös aisteihin ja kokemukseen perustuva malli? Jason Laufenbergin ja Ronnie Harrisin jakamassa mallissa, josta käytän nyt nimitystä virtuaalitodellisuus, aurinko, kuu ja tähdet kiertävät sinun ympärillä. Ne nousevat maasta ja laskevat takaisin maan sisään. Tässä teoriassa se, miten aurinko, kuu ja tähdet ilmentyvät jokaiselle katselijalle, kuten ihmiselle, kameralle tai linnulle, riippuu katselijan maantieteellisestä sijainnista ja korkeudesta merenpinnasta. Kiitos kun katoit. Nähdään seuraavalla videolla.